Remo täällä, kato taas mitä lähtee osa 28 menemään. Sama jengi, sama divari, mutta ennakkotilauspaketti, niinkö? Tässä ei voi olla edes intro oikeesti, siis tää oli niin järkyttävää. Tää paita jotenkin sopii ton logon kanssa. Ja täältä tulee Detroitin logo, mikä on toi Robitailin siluetti pelipaidassa. Nää kaksi joukkuetietoa ja tämä. Yhtä kuin Illuminati Confirmed. Siis tää on niin huvittavaa, koska tää on ennakkotilauspaketti. Siis tää on ihan järkyttävää. Siis tää on ihan käsittämätöntä. Mikä on teidän paras kortti, mitä te olette ikinä vetänyt ennakkotilauspaketista? Koska nyt tulee 90 kokonaisuus legendakortti, joka tehdä sun 100 000. Mennään sitten kattelee tänne, eli täällä on 5 peliä jäljellä ja niistä on saatava 7 pistettä. Kun 10 niistä on maksimissaan saatavana. Taas on tässä siis silleen käynyt, että käynyt vähän treenailemassa. Tossa oli väliä, kuten huomasi, toi tuli toi ennakkotilaus paketti tonne. Ja kaiken kaikkiaan jengi on sama siihen. Kyllä nyt kannattaa totutella todellakin tänne. Minä nyt en ala mitään robiteileja ahtamaan mihinkään, koska sen nopeus on mitä on, ja nää on kaikki sitä reilusti nopeampia. Ja kuten olette edellisistä episodeista nähnyt tässä ykkösdivarin kohdalla, niin se miten mä pysyttelen näissä peleissä mukana on läpi ajo veiveillä, joita ei saa muuten kuin käyttämällä näitä sairaan nopeita äijä, joten mennään sitten ekaan peliin. Ja todellakin tulee olemaan mielenkiintoista nähdä sitten se, että onko tässä episodissa 2 vai 3 ottelua. Jos se tulee 3, niin jaa, mutta sitä ennen näissä 2 ekassa. Jos siihen joutuu, niin pitää yrittää kaikkensa, kun sieltä tulee Lillrydell. Sillä on Ryan Johansson ja Arizonan vieraspaidat. Ensin asetukset kuntoon, sitten X-painallus, puolustus kuntoon, sijoittuminen täydellistä, paikkoihin, innokkaasti väliin ja sitä kautta riistoille, virheiden minimalisoiminen. Ja näin. Ja 1-0, 18:50 pelattu. Tätä varten reenataan, että pystyy olemaan heti alussa niin valmis kuin mahdollista ja pistää jauhot suuhun vastustajille. Tosin tän jätkän lyhenne on Hood. Ja silloin Arizonan vieraspaidat. Se on huono yhdistelmä mun mielestä. En nyt viittaa tässä mihinkään, mutta siis heti alkoi eka virheet siinä viivalla. Tää jätkä tekee kuitenkin niitä vähän enemmän nyt tässä vaiheessa vielä. Siellä on vähän fyysistä peliä pelattavana siellä, mutta pitäisi nähdä nuo taklauspaikat. Saad. Äkkiä heittäytyy sinne kulmaan. Nopeasti, älä pomputa. Nyt ei hävitä tätä huikeasti saatua johtoa. Kyllä pysähtyy ennen pitkää. Toi olisi pitänyt olla kyllä maali. Puolustuskuntoon. Puolustuskuntoon. Oi oi, aika hyvä syöttö. Maalin kulmalle se olisi taas varma maali. Jäähy siitä. Mene nyt läpi siitä. Herra Jumala sentään. Ja 2-0 kilpisnaipilla. Nyt sitä suoraviivaisuutta löytyi. Hyvä, että tajusin tuossa vaiheessa. Asento näytti hyvältä, kaikki näytti hyvältä sitä varten. Toi saattoi kuulostaa häiritsevältä, mutta jumman kautta, mikä. Mene läpi, kiitos. Mene uudestaan läpi. Ja sieltä ei voi toista kertaa halli enää epäonnistua. Ja ykkösdivarissa Rystyveivi on se semmonen juttu vaan.
Nopeet pelaajat, mitä ne tekee maaleja läpi ajoista? Ja sä oot gone, ja mä annan olla tän pelin. Okei. Se tuli se disconnecti nytte. Mitä tossa on pikkasen aikaa odoteltukin, paitsi että mä oon yhä onlineissa. Siis mä oon koko ajan ihan sisässä täällä. Se vaan sai mut ulos EA:n servereiltä jotenkin. Ja siellä on 5. tappio. Huhhuh. On kyllä aika katkenut. On kyllä hämärää. Mä oon kuullut, että tämmöset kyllä tapahtuu monille, mutta kyllä tällaisten selkkausten jälkeen, siis enää 4 peliä jäljellä, joista pitää saada 7 pistettä, eli 3/4 pitää vietävä ainakin jatkoille. Tämähän kuulostaa karmistuttavalta, joten ei tässä auta kyllä muu kuin yrittää vain uudestaan. No, tekee vähän näistä viimeisistä matseista sentään vähän jänskempiä. Danpet 93 näytti joltain skandinaaviselta, Tanska, Norja, Ruotsi tyyppiseltä joukkueen nimeltä. Silloin Tyler Seguin kapteenina. Tuleeko vai eikö tule? Ja näin. Eka hyökkäys. Koitin näyttää jänskältä. Nyt sieltä lähtee 1-0 YV:llä. Mä vähän pysäytin ja sen pokecheck ei osunut. Ja se sai 4. äijän jo jäällekin vielä. Tolppa. Voi olla yksi ratkaisevista paikoista. Loppupeli ajatellen, ja onpas tää hyvä X:n kanssa, vaikka toi taisi ollakin itse asiassa ihan potti. Maali. Kyllä. Huono peli AV:llä. Ihan siis brutaalia. Ei näin. Pitää olla se alin äijä siellä, koska bottipuolustus ei auta. Siis onko sä ihan tosissa snashi ton tykin kanssa? Joo, huomas kyllä. Tässä tulee joku snaippi kuitenkin. Nonniin. Snaippeja. Pitää muistaa. Paskamaali längeistä. En mä kyllä sinne tähdännyt. Mä tähtäisin niinku alakulmaan, niinku, tiedättekö te? Sinne kulmaan, missä mulle sille yhdessä videossa tehtiin paljon maaleja. Tää kyllä silti ottanut sen kaikki jäähyt kai tosta X:stä vielä siihen päälle. On osunut aika korkealle. Jäi. Pitäis vähän suoraviivastaa yhä tota, koska tää on niin hyvä X:n kanssa. En mä tiedä, onks tää pokettanut paljon, käyttänyt X:ää niin hirveesti. On kyllä vähän viemistä, mutta 1/4 YV ekaan erään, siis brutaalia. Nyt kyllä se tulee maaliin sieltä. No, siis tolppa oikeesti. Sieltä maali, tolpan kautta, tosin. Yllättävän hidas syöttö ja silti se pääsi niinku maaliin asti se one-timer, kun siellä oli niin paljon tilaa. Ja sieltä taas. Pätee kyllä hirveeksi pyörittämiseksi, mutta se on taas YV-maali ja nyt pitää YV:n toimia just tämmöisissä paikoissa nimenomaan. Snipe. Kyllä tosi aggressiivinen tää ja se tekee tästä pelistä mun mielestä kyllä hyvän itse asiassa. Onkin noin niin kuin omillaan ikään kuin tossa sen pelissä. Mitä sä jäät odottelee siihen? Se on 5-2. Tää äijä on nyt alkanut sääntäilee mun perään tässä pikkuhiljaa. Ja 3 maalin johtaa se vikaan erään ei kyllä vielä meinaa mitään. Tässä pitää pitää tää homma kasassa tässä 2/5 YV, että mulla ei oo yhtään jäähy. Se on se käänne kohta tässä pelissä. Se on hirveä aggressiivinen. Ja se on tuottanut sille nyt jäähyjä. Menee ohi tosta. Mä saan hyviä AV-hyökkäyksiä tästä. Olen ihan tyytyväinen. Nyt on kyllä aika muuten taas tunnetta.
Hei. Kyllä noi strikeikit on nyt kyllä nyt nähty. Ja nyt... Hei, mä en kat... Paskamaali, joka kyllä hylätään. Mutta tota... No, mitäs tässä nyt? Ei siitä ollut maali. Mitä tää... Siis lävittää käsit jo siihen alkuun. Ei sitä... Ei sitä tarkisteta. Mutta kun siis joka tapauksessa tässä nytten, niin... Tossa niin läpiajossa mä katoin, että mitä se tekee sillä maalivahdilla. Ja sitä ei saa kyllä katsoa, koska se johtaa siihen, että... Mä venin liikaa vasemmalle tossa ja mä olisin voinut ratkaista pelin käytännössä siihen niin, mutta kun mä en tehnyt sitä. Nyt mä en sitä tee. Ja tää lähtee. Kiitos. Mut silti... Toi on nyt kyllä bugannut tossa. Mitä? Mulle taas tappio. Ei voi olla totta. Ei ku on. 6-3. 6-8-6-3. Ja se näyttää, että mulla on 11 pistettä. Mitä? Se näyttää, että siinä on se kausi jäljellä, mutta sit mä katon rekordiin. Siellä on yksi tappio enemmän taas. Sit siellä on jo 6 varsinaisen peliajan tappio. Mitä tää oikein tarkoittaa? No niin, nyt siellä on 5 taas. Näitä bugeja kyllä. 3 pelistä 5 pistettä. Kaikki peliin tähän seuraavaan. Mä oon ihan hyvässä vauhdissa tässä nyt vielä. Vastus löytyy. Höm. Snoopy Dukes, Czech, Jose Slavia Praha. Tää on tsekkiläinen. Se näkyy kilometrin päähän. Silloin Jonathan Davis tekee pahaa aloituksessa. Ainakin se, että silloin ihan eke jengi. On kyllä hirveet prosentit. Ja sitten se päättää lähteä siihen, että... Vieläkin tekee tiukkaa. Kakaatti eläin. Silloin Erik Lindros. Ja Akadi Bathursti Taanin paita. Nashvillen kotiareena. Hoss Lindros. Char. Voi olla merkkipaalu. Lindros. Eli ekan aloituksen. On kyllä aika... Harhauttelee 45 degree kateella. Menee kulmaukseen ja sit se on maali. Ois pitänyt olla. Ihan tyhjä maali siellä. Kauheeta. Karmaisevaa. Tää on kyllä sit tosi hyvä syöttää tohon maaliin. Sillä ois pitänyt olla... Tää piti olla tää peli 2-0 ennen tota mun maalia. Tää on kyllä tosi vaikea tää peli, koska... On yksi taktiikka, mutta se on hyvä siinä. Tää on tosi kärsivällinen pelaaja. Kattelee sitä paikkaa tyynen rauhallisesti. No joo, se on maali. Väärät kätisyydet tohon. Ja sinne meni. Tää alkaa pyörittää alempaa. Jos mä saan joskus kiekon. Saada jostain nyt vaihto ensinnäkin. Ja käyttää noit viivavantaimeret, koska se tietää, että ne toimii. Näin. Tyler Bozak tekee taas hirveitä vantaimereita täällä kyllä kerta kaikkiaan. Mä en kyllä voita aloituksia tällä hetkellä, en ensinkään. Lais nyt luistele taaksepäin, se saa mua kiinni muuten. Oi voi sentään, nopeus. Katsotaas kuinka kauan tää sitten kestää. Tää on kyllä todella hyvää pelaajaa. Mitäs muuta voi odottaakaan täältä? Oh, 11-3 ja mulla on 3 maalia 3 vedolla. Lalala, joka se oli aika 5-1. Se just osu siihen. Taas vähän sille. On taas kyllä liian kova paine, liian pitkä paine, joka päättyy pahimmalla mahdollisella tavalla sen momentumin takia, koska se ottaa jäähyn. Ei, Holtby, miten? Pakko syöttää. Ja sieltä maali. Mitä sä teet sun Holtby Lasp?
Sulla on hirveä paine siinä edessä ja sä et pidä sitä kiekkoa hallussa. No, ulos alueelta meni kuitenkin. Et sä millään ehi. Kahden maalin johtoasema. Lähettäessä kolmanteen. Jaa. Hyökkäys oli aika tasattu tossa toisessa erässä ihan selkeesti. Siellä oli niinku mullakin ehkä jopa lievä voitto. Sillä osastolta oli se aika tasan. Laukaukset vein. Nyt on kyllä, tällä äijällä on semmoset fiilingit niinku mulla usein myöskin, mutta... Oi, jos se olisi mennyt, niin sit olisi kyllä ollut jo aika... Sinne meni YV, silloin piti olla taas ihan selkeitä maaleja, mutta... Joskus tämä menee näin. Ai ai ai. Se lopulta tuli, mä kattelin jonnekin muualle. Tiedätkö mitä mä tein? Mä katoin kelloa. Katoin kelloa ja siellä oli aika paljon jäljellä vielä. Tuntuu, että nyt on momentumi sillä. Nyt se tuli, nyt se sai sen maalin ja se on... Minne se tähtää noita? Tää on mennyt taas siihen, mikä oli ekassa erässä. Joo, se ottaa aika lisän fiksu veto. Kerta kaikkiaan. Näkee, että hyökkäys oli ja sitä on ihan jyräyttänyt, mut... Siinä tuli virhe, paha virhe. Ai, ai, ai. Nyt on momentumi, kyllä se noin maalit ansaitsi. Nyt mä otan kyllä aika lisän. 21 sekuntia selvitettävänä. 21 sekuntia selvitettävänä. Joo. Onko momentumi riittävästi? Ei oo vaan. Ja se on kyllä siinä. Se on tää eka kausi, se oli siinä. Ei vaan pystynyt. Siis yksinkertaista, mutta totta, mutta... Se oli siinä. Mä menetin kahden maalin johtoaseman ja päästin ihan siinä lopussa. 5-2-1. Ensimmäinen kausi ykkösdivari. 5 voittoa, 3 tappioa. Kyllä siinä se yksi disconnecti. Kyllä. Kyllä ottaa ansaittu voitto sille ehdottomasti. Ja näin. Tää oli ykkösdivari osa 3/4. Matka mestaruuteen osa 28. Ja se osa 29 tulee kelautumaan seuraavilla kausilla siihen pisteeseen, kun mulla on seuraava sauma yhden pelin päässä voittaa ykkösdivarin mestaruus. Ja sen sauman tullen, niin kuvaan sen ja liitän sen myös tonne Trophy Huntin soittolistaan. Joten siihen mennessä kelataan näitä pelejä ihan huolella ja näkemiin tältä erää.